amatööritontut. Haistakaa perunalaatikko! Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton. Anteeksi, rouva. Tanja. Mulla on sulle hyviä uutisia. Anneli Mansikkaa. Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari... Anteeksi, rouva. Amatööritontut, haistakaa perunalaatikko! Anneli Mansikkaa. Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton. Tanja. Mulla on sulle hyviä uutisia. Anneli Mansikkaa. Amatööritontut, haistakaa perunalaatikko! Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari... Anneli Mansikkaa. Tanja. Mulla on sulle hyviä uutisia. Anteeksi, rouva. Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton. Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari... Anteeksi, rouva. Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton. Tanja. Mulla on sulle hyviä uutisia. Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari... Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton. Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton. Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton. Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari... Niin varmaan joo. Sillä aikaa, kun suoma mies odottaa yksin sua täällä koton.